kipu, mikä tulee tuohon, niin johtuu tosiaan tuosta sen etuseinän istukasta, että se on semmoinen väistämätön ilmiö. Katsotaan, jos pääseekö tuolle istukan alapuolelle vielä, kohdennetaan vähän tätä. Pikkasen eri suunnasta tämä alku. Ja korvilla. En mä nyt usko, että se on minkään hädänmerkki tai muu, mutta se on vaan tapa, että jotkut lapset pitää kasvojen edessä noita käsiä, ja se on semmoinen ongelma, että sitten ei taas tahdo nähdä muuta kuin sormia vaan, että kun ne heiluu ja välillä peittää koko kasvot ihan. Tää nyt kuitenkin sievästi nostaa ne koko pään molemmille puolille. Nyt hyvin levollisen ja tyytyväisen sitä minun silmään on kyllä tässä. Tuommoista pyöreyttä siinä on jo selvästi näkyvissä. Melkein koko ajan niin kyllä liikkuu siellä. Että se on tietysti, että kaikki liikkeet ei vielä välity niin kuin sinun puolelle, koska viikkoja on tämä 25 plus tai vajaa 26 viikkoa. Tuossa on vielä tuo kaularanka ja niskanaulu. Se on päivinä jonkin paljon rypsteerosta. Ei siitä tarvii huolestua. Tietysti voi sanoa, että joka päivä on tosi hyvä tuntea liikkeitä, että ihan sellaista täydellistä niin kuin hiljaisuutta. Tai sitten toisaalta, jos se ihan poikkeuksellisen paljon liikkuu, niin sekin voi olla joskus semmoinen hädänmerkki tai vaaranmerkki. Silloin tietysti voi ultralla tarpeen mukaan aina katsoa sen, ja tietysti sairaalaankin voi päivystykseen mennä ihan suoraan. Et se, ne ei siellä moiti kyllä, jos tulee liikkeiden takia, koska ne, jokainen tietää tämän alan ammattilainen, että se on vaikea.